Todella monilla minun asiakkaista on ollut tilanne, että heillä on kasoittain ideoita, joita kertyy kehityspäiviltä ja erilaisista workshopeista. Mutta kun kysyn, että saatteko te näitä ideoita vietyä käytäntöön säännöllisesti, niin vastaus on, että ei. Aina on kiire. Lean käytännössä koulutus keskittyy siihen, että saatte systemaattisesti parannettua sitä, miten asiakastarve muuntuu asiakasarvoksi. Ja että kehittäminen ei ole vain jonkinlaista päälle liimattua puuhastelua, vaan täysin teidän liiketoiminnan tarpeisiin ja arkisiin haasteisiin pureutuvaa jokapäiväistä työtä. Nähdään kurssilla!